Moikka kaikille! Tän viikon päivityksessä tuli nämä kesätehtävät tänne pintan rannalle taas. Ja mä ajattelin nyt kuvata nämä uudestaan. Mä oon kuvannut nämä vissiin joskus pari vuotta sitten, kun ne tuli ekan kerran. Mutta nyt kun nämä on suomeksi, niin ajattelin, että vois kuvata taas uudestaan. Ja mulla on tää ihana taikahevonen, tämmönen sateenkaaren värinen. Ja mulla nyt itse asiassa tää on vähän hyvä, hauska bugi. Kun siis mulla näkyy nyt itselläni tää tällaisena taikavärinä koko ajan. Vaikka mä olisin jossain kaupungissa tai jossain. En tiedä mistä se johtuu, mutta ihan kiva vaan, että näkyy tällaisena nyt koko ajan. Mutta joo, mä taidan lukea nää nyt taas. Taas nämä kaikki tekstit, mitä nämä puhuu. Hei heiden, peace! Miten menee? Joo, jos olisin sinä, niin mä vain chillailisin niin kun, ja niin kun katselisin ankkoja ja lintoja, kävisin uimassa tai sekoittaisin ihanan kesätrinksun. Joo, mä muistan, että noi ton drinkit oli kyllä vähän kyseenalaisia. Hei Venas, odotat se rantakisan avautumista. Hei lady, minulla on melko siisti idea. Mitä sanot, jos auttaisit mua tällä rannalla töissä ja vastineeksi järjestäisin sut tämän vuoden ensimmäiseksi kilpailun osallistujaksi? Kuulostaako hyvältä? Svägää. Oh, puhetyyli on niin. En mä tiedä. Tällä tavalla voin aloitella kesätrinksun ja se maistuu aivan uniikilta niin kuin sammakko kiven alla. Missäkö voisit auttaa minua? Chillaa hei, me päästään siihen. Rinksujen myymisen sijaan vuokran rannalla käyville turisteille pyyhkeitä. Sitten kun heidän rantahuvinsa päättyvät, huolehdin pyyhkeistä, pesen ja kuivaan ne. Seuraavana päivänä he saavat raikkaat ja puhtaat pyyhkeet ja voivat unohtaa huolet siitä, onko pyyhe ehtinyt kuivaa yön aikana. Makeata eikö vaan? Mutta turistit ovat yhtä huonoja palauttamaan pyyhkeitä kuin hirvet laulamaan, enkä ole kuullut hirven laulavan koko elämäni aikana. Voisitko hakea kaikki likaiset pyyhkeet, joita turistit ovat jättäneet? Makeeta heidän. Okei, haetaan siis pyyhkeitä. Mä kyllä muistan nämä tehtävät aika hyvin. Joo, mutta tehdään nyt kuitenkin. Palaillaan sitten, kun mä oon saanut nää kerättyä kaikki. No niin, nyt on kaikki pyyhkeet kerätty. Ja siis, te ette uskokaan kuinka kuuma täällä mun kämpässä on tällä hetkellä. Mun oli pakko sammuttaa toi tuuletin, ettei se pörise tässä videon taustalla. Ja mä tää hien määrä on aivan järkyttävää. Mutta joo, palataan tehtäviin. Vau, nopeaa työtä. Kiitos paljon. Olet aivan huippu. Tiedän. Jahas. Sitten mennään hevosen selästä pois. Ja haluaisin nähdä jotain, mutta kamera on jossain puskassa. Kiitos, että autoit minua pyyhkeiden kanssa. Nyt meidän pitää viedä uudet, mutta ne pitää ensin viikata. Ilmeisesti ihmiset tykkäävät puhtaista pyyhkeistä enemmän viikattuina kuin palloksi pyöriteltynä. En tiedä yhtään, miksi ihmiset ajattelevat niin. Ehkäpä sen takia, että maa on litteä, niin ne haluavat pyyhkeensäkin litteinä. Mitä ihmettä? Sanoitko, että maapallo on pyöreä? Et kai huijaa minua. Sinäkin. Hei, tämän pitää jäädä meidän väliseksi jutuksi, mutta minä tiedän salaisuuden. Salaisuus on, että me elämme liskojen maailmassa. Ne ovat vastuussa kaikesta. Liskot hallitsevat meitä ja minä vain tiedän, että liskovallankumous on tulossa. Viikkaisitko pyyhkeet minulle? Makeata, chillaa vaan kuin banaani ja kaikki menee hyvin. Kuin banaani. Miten banaani chillaa. Ja mulla on ihanat. Mä ostin just nää sortsit tuolta kaupasta. Nää on ihanat. Jotenkin just tommoset söpön pinkit. Taittelee. Tää onkin ihan sikvan porukkaa koko ajan. Voi ei, tässä on tää ihana Connemara. Mä ostan ton kyllä jossain vaiheessa. Mulla on se semmonen harmaa musta. Mikäli nyt ainoana Connemarana ja mä tykkään siitäkin ihan sikona. No niin, nyt on taiteltu. Anteeksi, en halua tulla liian lähelle. Kiitos, olet melko hyvä viikkaamaan pyyhkeitä heidän. Sinun pitäisi auttaa minua useamminkin. Otan nätisti viikkaamasi pyyhkeet ja vien rannalle aurinkotuoleen ja pyyhkeiden päälle, ok?
Olinko tuolia ne pyy... joo, olinko pyyhkeellä? Joo, mä ajattelin pyyhkeitä pyyhkeiden päälle. No joo, miksei. Okei, eli viedään takaisin. Sieltä viisi pyyhettä vaan viedään takaisin. Muuten varmaan kuuluu tää mun näppäimistökin tässä, mutta toivottavasti se ei haittaa hirveesti. Sitten vielä yksi. Sieltä. Apua! Ei! Mun hevonen on liian iso jään jumiin. Ja sitten, eikä täytyy tulla pois sellaista. Hotti, sepä kävi nopeasti. Kiitos tosi paljon. Olet nopea kuin mäyrä, mutta et yhtä hullu. Onks mäyrät nopeita? Haha, sen takia olet aivan pitkä puu. Mitä? Mä en tajunnut nyt tota kyllä. Mitä? Taas pitää nostaa jopa sen sellaista. Olen viimeinkin luonut vuosittaisen kesän auringon paistetrinkin. Se on ihan hullun uniikki. Tässä, maista sitä. Siihen on sekoitettu merilevää, merisuolaa, muutama kitnipapu ja nesteen aina banaanijogurttia. Sitten sitä pitää sekoittaa tasan 52 minuutin ajan. Älä ujastele heidän. Tässä, maista sitä. Se on aivan mieletön kokemus. Apua. En kyllä haluais maistaa. Oh no. Voin pahoin. Joo, ei ollut hyvä. Aika maukas elämys, eikä vain? Juu. Etkö halua enempää juotavaa? No tyttö, sehän sopii, mutta pakko sanoa, että olen hieman yllättynyt. Mutta joo, kuulehan, jos et halua hengailla mahtavan juomani parissa, niin ehkäpä haluat auttaa minua yhdessä jutussa. Minua odottaa lähetys pintan linnoituksen portilla, mutta kuskin ei halua ajaa rannalle sen kanssa. Tylsää. Voisitko käydä hakemassa sen minulle? Makeata niin kuin heidän. Olen makee. Okei, eli nyt pitää käydä hakemassa tuolta ylhäältä. Paketti. Juostaan sinne siis. Missä se paketti? Hui, herran jumala sentään, pomppas tää hevonen. Siinä on paketit. Ai, tehdään tää taikatemppu, että noustaan pois selästä ja takaisin selkään ja sitten päästään lujaa. Tadaa! Tää kannattaa muistaa aina, jos tulee tollasia tämmösiä kantotehtäviä, missä hevonen ei pääse menemään lujaa, niin pois selästä ja takaisin, niin sitten pääsee lujaa taas. Sitten juostaan tänne takaisin. Mä melkein toivon, että nämä tehtävät ei kestä kovin kauan, koska mä oikeasti sulaan tänne mun kämppää. Noin. Kiva, maista sitä. Tosi makeeta. Mitä pitää maistaa? Nyt rakennamme tanssilattian tänne rannalle. Sitten voimme tanssia kuin hullut siilit jäällä. Minulla on muutama makea liike, mutta kun olet niin edellä kaikkea kuin minä, liikkeesi ovat niin siistejä, ettei kaikki ole vielä tajunneet, että ne on siistejä. En vaan voi mennä leveilemään parhailla liikkeellä ennen kuin kukaan hiffaa niitä. Mutta sä oot varmaan mua parempi, koska sä oot niin siistiä silleen. Oot siisti silleen, että olet siisti ennen kuin oot edes siisti. Ok. Tiedätkö, vasara tulee galaktisen ja kosmisen laidun krokotiilien yhteenkietoutumisesta ja haluatko auttaa mua rakentamaan tanssilattian? Makeeta. Tässä ota vasara ja ruuvimeisseli. Mä tarkkailen kun utelias etana, ettei mikään mene pieneen. Siis nää sen vertauskuvat on kyllä niin kuin maailman kummallisempia. No niin. Väärä. Vasaralla. Ei, nyt mä en pääse. No tääkö... No niin. Ehkä mä painan tosta vasara. Jotkut tanssii siinä jo. Upeita tanssiliikkeitä. Vasara. Moi, täällä on useampikin noita ihania kunnemarvoja. Moi ei. No niin, siinä oli kaikki. Makeeta, väännetään musiikkia kovempaa, niin me ollaan kuin jäiset talvisiilit, joista puhuin. Jee! Yeah.
Nyt on tanssilattia. Oh, siellä soi raptori. Ei. Jäbä, et taida siis haluta lisää mun nämiä kesätenkiä, mutta mietin, että haluisitko kokeilla vähän erilaista, joka on vähän viileämpi. Se on vähän maistamisesta kiinni. Sen nimi on Mysteeritrinkki X. Siinä on maissia sekoitettuna mansikoiden, banaanin, parsakaalin ja melassin kanssa. Maista sitä. Toi kuulostaa enemmän hevosen trinkiltä kuin ihmisen juomalta. Tää on varmaan vielä kamalampi kuin edellinen. Voihan kaali, et näytä voivan kovin hyvin. Eikö se trinkki ollut hyvä? Nyt sä huijaat mua. Et siis usko, että vierailijat tykkäävät mun kesätrinkkusuista. Eihän se ole tykkäämisen asia, vaan se on kokemus. Tajuut sä? Se on niinku kirahvit ja pingiivit. Pingviin, olipa vaikea sanoa. Ei sillä ole väliä, että ne asuu kahdessa eri paikassa. Kumpikaan niistä ei voi lentää toisen luo. Siis tossa ei oo taas yhtään mitään järkeä. Mut joo, onko sulla ideoita, kuinka voidaan tehdä kesätrinksuja, josta turistit pitäisivät ihan oikeesti? Onko? Makeeta! Ikävä, ettei kaktuksessa ole enempää piikkejä, eli oon käyttänyt mun kaikki raaka-aineet. Mulla on kuitenkin lisää, ne on tuolla pintan linnoituksen diskossa. Vartija lupasi vahtia niitä niin kauan, että tällä rannalla on kaikki kunnossa, koska kaikki syötävä pilaantuu auringossa. No pistää se tonne kaappeihin. Jäbä, voisit sä ratsastaa hakemaan mulle ne raaka-aineet? Makeeta, no tämä jäbä ratsastaa. Jos pääsen mun hevosen luo ensin. Sitten taas juostaan tuonne ylös. Tällä tyypillä on vissiin ne. Tulitko tänne hakemaan, keräämään Timon tavarat? Huomio, tässä on Timon tavarat. Varmistaisitko, että hän saa ne? Erinomaista. No niin, ja sitten takaisin. Nämä hakemistehtävät on vähän tylsiä, mutta kyllä tässä nyt on kaikkea muutakin, niin ehkä tästä tulee ihan kiva video. No niin. Hei, paina. Piiseiden, kiitos kun toit mun kamat. Jäpä, sä oot niin puu, kun autat mua kaikissa jutuissa. Mä oon niin puu. Okei. Okay. Tarkoitan sitä oikeesti. Ihan massiivinen puu, niinku tammi tai jotain, jossa on lehdet. Nyt me tehdään nämä raaka-aineet valmiiksi, niin sitten me voidaan tehdä kesätrinksu, josta vierailijat pitävät kovasti. Mä aloitan ja sä voit antaa mulle neuvoja. Ok? Nyt sä huijaat. Mitä sä meinaat, ettei banaaninkuoria pitäisi käyttää? Siinähän menee puolikas banaani ihan hukkaan. Saisitkohan se valmisteltua nuo raaka-aineet paremmin? Tajuut sä heidän? Makeeta. Tajuun. No niin, sitten mennään pois. En tiedä, pitikö tulla edes. Mitä tässä pitää tehdä? Aa, ne pesee ne ensin. Juu. Sitten. Siis mä en osaa ohjata tätä mun hahmoa. Valmistelee. Mikä toi on toi? Siinä on semmonen pieni keltainen patukka. Mikä se oikein on? Pyhä paprika, olet tehnyt mahtavaa työtä raaka-aineiden valmistelussa. Menen käsivarsistani ihan kananlihalle. Kaikki pitää sekoittaa niin kuin kameli. Koska sä teit niin makeata työtä raaka-aineiden kanssa, niin saat kunnian sekoittaa kaikki yhteen. Vaikka et tykännytkään mun komboista, niin mun sekoittamistaidot on kuin merellä vähiekassa. Sano vaan, kun oot valmis aloittaa. Ja sitten me sekoitetaan tää niinku oikeet baarimikot. No niin. Joo, kaikki katos. Vihdoin mä näen jotain. Kuuluu äänet silti. Nouda jäätä. Laita se juomasekoittimeen. Ota limsa. Limsat sinne. Sitten varmaan ne marjat. Ei kun ensin sekoitetaan. Hedelmät. Sitten vapisee. Vapisee. Eikö se ole ravistaa? Voi, täällä on niin ihanan näköistä, kun täällä on tyhjää. Voihan värisevä valas. Sä oot niin hyvä. Mä oon niin vaikuttunut. Jaa, kaikki ilmestyy takas. Nyt on mun vuoro maistaa sun kesätrinksua heidän.
Voihan laukkaava lammasheiden, se on ihan totaalisen mahtavan makuista. Se ei ole tästä maailmasta, mun mahassa ei ole elefantteja eikä aivot tärise, vaan tää on niin herkkua, ilmiömäistä. Meidän pitää antaa vierailijoiden maistaa sitä, haluutsä käydä viemässä vähän näytteitä? Makeeta heidän. Mennään viemään vähän näytteitä. Niin tääkin on vähän uudistunut tää kahvila tässä. Ei mikä tän nimi nyt onkaan. Maukasta! Missä on vielä yksi? Tuossa. No niin. Takaisin. Jäbä, tää ei oo todellista. Ihmiset on tulleet tänne yksi toisensa jälkeen. Ostaan lisää kesätrinksejä ja kaikki kiitos kuuluu sinulle. Oot tehnyt mahtavaa työtä. Jahas, mites sitten? Alas selästä. Joo, peace joo. Jäbä, tiedätkö mikä tässä rannassa on parasta? Jos merilevää lintuja ja kumiankkoja ei lasketa. Missä täällä on kumiankkoja? Rantapallot tietysti, voi möyryvät meduusat, ne on mahtavia. Mä myyn yleensä rantapalloja joka vuosi. Ne menee kuumille kiville. Mut ne on vaan niin vaikeeta puhaltaa täyteen. Sun pitää puhaltaa kuin aurinko, eikä kukaan tykkää siitä. Voit sä puhaltaa ne mun puolesta? Makeeta, jebe. Mä oon nykyään jebe. Puhallitaan nämä kaikki 3 palloa. Noin. Voi hyppivät hyönät, mä oon vaikuttunut jopa enemmän kuin ennen. Tytsi, sä oot niin supersiisti. Nyt kun kaikki rantapallot on puhallettu, niin me voidaan tehdä kierros ja myydä niitä. Voit sä myydä niitä rannalla kaikille turisteille. Kun sä teet sitä, niin mä hoidan baaria. Makeeta. Okei, mennään myymään rantapalloja. Vissiin kaikki ei halunnut täällä näitä. Kiitos, mutta en halua sitä. Niin sitten. Kyllä haluaisin rantapallon. Tää ei varmaan halusta taas. Ai. No entäs tää? Ota se. Kiitos. Ota se pallo nyt. Voihan tutiseva taimen. Se meni nopeasti kuin lumi. Mun pitää tilata lisää, jos sä myyt niitä noin nopeasti. Jepä, tietäisitpä vaan, mikä oikea puu sä oot ollut mulle viime aikoina. Puu, jossa on lehdet ja oksat ja kaarna. Ei mikään vanha kelo, vaan ihana puu, jossa on lehdet. Niin kuin lupasin, niin sä saat kokeilla tämän vuoden rantakisaa ennen muita. Laukkaa nyt niinku laukkaava etanahain päälle ja näytä, mitä sä osaat. Laukkaava etanahain päälle. Oi voi. Ei, katsotaan kuinka... Hyvin tai huonosti tää menee. Apua. Ja sitten vähän uidaan. Joku pysi kruppiin, en tule. Takasin. Niin joo, mä kierretän tuolta. Mä en kyllä oikein tykkää tästä kisasta, koska pitää uida. Ja olla hidas. Miksi toi inventori aukee koko ajan? On se, mun hevonen on niin iso, että mä en jotenkin osaa ohjata tätä. Tuntuu, ettei tää mahdu mistään. Sitten taas tonne ylös ja sit se kai loppuu. Iik. Jee. Se oli siinä. No saadaan vähän expaa heposelle. Apua. Ei, tosta ei voinut mennä. Joo, se tanssilattia. Voihan tutiseva taimon, sä olit uskomaton. Piisjäbä vauheiden, sepä oli kilpailu, sä juoksit kuin kroko metsässä, ilmiömäistä. Jäbä, kiitoksena kaikkien makeimmasta avusta mä oon järjestänyt sulle pienen lahjan. Pakko kiittää sua, jäbä, oot tosi puu. Ei, se ei todellakaan oo toinen drinksu, se on jotain paljon parempaa. Toivottavasti on hieno.
No niin, tai silleen, niin kuin mä yleensä sanon. Toivotaan, että sä tykkäät sun lahjasta. Ja se oli siinä. Mun ei vissiin tarvii tehdä noita, koska mä olin mun mielestä jo kunnioitettu. Itse asiassa toi kyllä menis yhteen sen huovankaan, mikä on tuolla kaupassa. Mennäänpäs kattoon toi kauppa. Kauppa täältä. Mä oon kyllä, mulla on nää satulat ja suitset ja sortsit ja kengät on täältä kaupasta. Siis täällä on, mä haluaisin ehkä ostaa nääkin sandaalit. Ja nää rusetit on ihan söpöi tosin. Ei mulla oikein ole mitään kammoja, mitkä sopis noihin. Ja tää on ihana. Mä haluaisin ehkä senkin. Ja tää. Ja tää, ja tää, ja tää, ja tää. Mä haluan kaiken, mutta ei mulla rahaa. Ja täällä on sitten jotain vanhoja juttuja. Niin toi, laitetaan toi päälle. Eiks nää sovi yhteen? No sopii. No mut sit taas, kun ei oo mitään pinteleitä, mitkä sopii noihin. Kai. No en tiiä. No mun täytyy katsoa. Kauankohan tää oli tää? Eiks tää ollut 2 viikkoa tää juttu täällä? Tai jotain. Niin joo, mun piti nyt katsoa. Eiks ollut se joku maine asia täällä jossain? Sen mä en löydä sitä. Pintan linnoituksen rantayhdistys. Eikö se oo tää? Mun mielestä se kyllä on. Sen voisin katsoa niistä tehtävistä vielä. Koska mä kun luulen, että se oli toi, että mun ei tarvitse tehdä näitä tehtäviä tää. Joo, on se toi. Joo. Ai niin, tulikohan muuten sinne Lifetime-kauppaan joku uusi juttu. Hitto, pitää kyllä melkein käydä se katsomassa vielä. Ja sitten lopetellaan tää video. Mäpä juoksen tonne trailerille ja nähdään sitten moorissa. Kyllä täällä niinku pitäisi olla, mutta ei tässä lue, että olisi niinku new. Mistä mä sitten muistan, että mikä näistä on uusi? Näyttää ihan kivoilta nää housut. Näitä mä en ole ainakaan nähnyt ennen. Saisinko mä tän kuvakulman jotenkin eri tavalla? Miten mun täytyy kääntyä tässä? Ui kamala. No niin, nyt katsotaan niitä housuja. Kyllä noin näyttää itse asiassa tosi kivoilta. Mä oon vaan, ettei niissä ole oikein mitään statseja. Sitten täällä on myös satulaki. Mä en oo näitä täältä ottanut, kun en oo kokenut tarvetta. Nää on tämmösiä vähän tämmösiä, ei ihan mun tyyliin sopivia. Mutta joo, eiköhän tää nyt ollut sitten tässä. Mennään johonkin tänne lopettamaan tämä video. Joo, siis tosiaan tämä video loppuu nyt tähän. Ja kiva, kun tää kuvakulma ei pysy tässä. Mutta siis ensi viikolla mä tiedän varmasti, että tulee, koska ensi viikollahan tulee toi Golden Arena täällä. Areena. Alue, osaan puhua, muuttuu täällä, niin pitää mennä sitten tsekkaamaan se, katsomaan, että kuinka paljon hienompi siitä sitten on tuli. Mutta joo. Joo, musta tuntuu, että mä en osaa puhua yhtään. En osaa puhua yhtään, kun täällä on niin kuumaa jotenkin. En mä tiedä, en mä pysty keskittyä. Mutta joo, tässä tuli nyt vähän tämmöstä turhaa höpinää. Mutta me näemme sitten seuraavassa videossa. Moikka!